Espoon ja Kauniaisten omaishoitajat ja läheiset ry eli ESKA on yhdistys, joka toimii omaishoitajaperheiden tukena. Autamme omaishoitajia kaikissa vastaan tulevissa tilanteissa. Meille omaishoitaja on jokainen läheistään hoitava. Virallista omaishoitajuussopimusta ei tarvita. Tarjoamme maksutta neuvoja, tukea ja erilaista virkistystoimintaa kaikille, jotka huolehtivat vaikkapa puolisostaan, lapsestaan tai vanhemmastaan. Jag tar hand om min åldrande mamma och har fått mycket hjälp av föreningen Espoo Grankulla närstående vårdare och vänner. I föreningen kan jag få svar på frågor som bekymrar mig och tillsammans med de personer som jag träffar en gång i månaden i kamratstödgruppen har vi möjlighet att prata om olika saker eftersom vi befinner oss i samma situation. Jag och min mamma brukar också delta i olika evenemang som föreningen ordnar. Det är väldigt trevliga. Olen vaimoni omaishoitaja. Eskasta kuulin ensimmäisen kerran muutama vuosi sitten ja sen jälkeen olen osallistunut heidän valmennuksensa ja vertaisryhmiin. Myös tietoa saan aina tarvittaessa. Eskasta on ollut paljon apua ja myös iloa. Pidetään yhdessä toisistamme huolta. Oletko sinä omaishoitotilanteessa? Vaivaako jokin asia mieltäsi tai kaipaatko arkeen vaihtelua tai piristystä? Ota meihin yhteyttä.